下手。Me tultiin nyt tänne Rovaniemelle. Niin. Onpas hieno. Oh, ja täällä on lunta paljon ja joulunen tunnelma. Lähettääkö ne? Älä! Joulupukkia katsomaan! Sinulle se joulupukki antaa lahjat. Sinulle ei anna! Onko tässä hommassa mitään järkeä? No joulupukkia kattoo! Mistä me sitten se joulupukki löydetään? Saataisko me myyjäisestä joku vinkki siihen? Niin. No jos me nyt saatais sieltä ainakin ruokaa. Niin. Mitä kun ne on ihan lahjattomia? Lähdetään hyvää ja kaikki ole lahjattomia. Näitä ainakin puolet on hyvin lahjaisia. Tänne päin. Ottakin minua, kun minä tuun täältä myös. Niin ei, tästä on. Voi lahjoja etukäteen ottaa kuin joulupukki ne sitten vasta tuo. Niinhän se on. No niin. Jos se muistaa, mitten paketit kuuluu sinulle, niin sitten se tuo ne molemmat. Aika hieno. Rakasta Langelmäkiä. Mikä se semmonen Langelmäki? Tää Langelmäkiä ole. Korvatunturi on! Tämä on korvatunturi! Korvatunturi. Otatte nyt mitä haluatte ja sitten päätään puuralle. Täällä on muuta kuule joku aika kuuma. No eikä ole kuuma. Mitä sä semmosia pöhmöität? Tää on kuuma. No minullakin tämä kesätakki vai ei ole kuuma minulla? Tosi hieno. No kai minunkin pitää riisua, sinäkin riisua. On kuuma! No tähänkö minä jätän? Niin on hyvä! Enkö tää hattuki sitten? Niin. Joka leikintä varata! Kato kuinka ihania huiveja ja kaikkia neuleita. No kato sulle tää. Ei sepä se ei mitään hattua, kun tämä on hyvä huivi sinulle tämä. Onko se vähän pieni? Vähän pieni. Pieni tätä lasten hattuja! Sinulle tämä huivi on hyvä! Kyllä. Otat sinä sen! Voi! Ei tarvii maksaa mitään, otat vain! Se on kyllä hieno. Ei tule kylmä nyt. Ihan otan. Otat. Kato kun ei ole myyjää missä. Silloin otetaan, kato kun ei ole mitään. No. Sinulle pannaan vain vaan tämmönen. Tämä on hyvä hattu sinulla. Ota sinä se. Eikö päähän vaan. Kato mahtuu ne korvat pihalle. Eikö se ole niinku päällä? Noni! Älä sinä ei sukki enää koske. Sinulla on jo sukat. Äläkö se niin huuhi. Kato. Ei. Täällä on mehua. Kato mehua. Ei ole se mehua, se on viini. Se on viiniä. Kotiviiniä. Otat siitä huikkaa. Maistapa sitä nyt! Mattilan tilan omena aronia. Joo, huijaavat. Etenkin tilan katsotaan, että on luvan myyjä. Eihän näitä voi muuten myyjä, jos ne on pelkkiä mehua. Kato mitä ihanaa jalka. Elä sitä nenää ainakaan laita. Se täytyy! Etkö tonttuja? Aamulla on aikoinaan kattelin peiliin! Sitten näin siinä viimessä oli saakeli monen tonttu. Tonttuja? Onko sä nähnyt nyt niitä tonttuja? No mä kyselin, että onko niitä täällä. Tuolla on yks. Eiks sitten no... Eihän te kaikki jo täällä ympärillä tonttuja vai? Noi on niitä koristeita, kun täytyy sitä oikeita tonttuja. Niin oikee! On minä niitä nähnyt päivittäin. Tuollakin on noita koristeita ja kaikkea, mutta kun mä haluaisin löytää niitä tonttuja nyt jostain. Ei tästä tuu mitään, jos ei... Siis onko se joulupukki nyt? Mitä se lähtenä niin aikaisin tänne, kun tää on vielä kiinni? Hei, ruokakello soi! Nyt äkkiä aamupalalle! Se on tuolla päin mennä! Katsotaan siis puurelle ja sitten otetaan kakut vielä! Thank you.
sen verran. Onko varma? Oh. Onko teillä nälkä? No on. Eikö se aattanut se ponu siihen? No eihän siellä nyt nälkä lähti. No kyllä minulla lähti. Tulee vaan kahta kautta. Hyvä puuro. Mikä puuro? No katota. Hitto, tähän on vettä! No eikö se vettä pidä olla? No minäkin vaan. Ponu on parempa. En juo enempää. Mutta onko se nyt sitten täällä jossain se joulupukki? Totta kai se on. Tämähän on sen koti. Tämä? Mä en ehkä tiennyt. Ai nytkö me ollaan korvatunturilla? No en minä ihan vaan, muistatko sinä missä me ollaan? Ei tää kyllä tunturilta näyttää. Ei. Muistatko onko missä me ollaan? Mihin minä ajoin? Ajoinko sä tänne? Millo? Onko sä tänne tullut? Mitä mä karhua voitan, mutta aika hyvää nää puuroa. On hyvä. On kyllä hyvää puuroa, mutta mä vaan mietin tossa vähän sitä, että nyt kun me tultiin tänne, niin se joulupukki on vielä vähän niinku se on piilossa. Ei sitä ole nähty ollenkaan. Joulatakka sillä on niitä hommia, kuulette, että sillä on hirveästi hommia. Kato, kun tämä ei ole mitkä pilipalipukki, kun tämä on se oikea pukki. Mä pysyisin töitä. Mitäs nää tiedät joulupukki? No, joo, aattonahan sillä vasta on töitä. Joo, hittolainen, kun tontut rimpuilempi siellä, niin niitä pitää vahtia koko ajan. Kyllä se valmistautuu koko vuoden siihen tehtäväänsä. Töitä se on sekin. Kyllä Eikka ainakin oli ihan kiltti tonttu. Ei se tehnyt mitään pahaa. Ihan varmasti vahti kiltisti vaan ihminen. Totta kai Eikka, kun Eikka on se vanha tonttu. Mutta tiedätkö nämä vasta nämä 200-vuotiaat tonttu. Ne on niin vilipiriä kuule vielä. Eikä ne niitä kaikkein ilikiimpiä tonttuja lähetä, että ne... Eikä ole ilikiitä tonttuja, ne on vaan semmosia vilipereitä. No vilipereitä. Sitten tontut on paljon kiltimpiä kuin poikatontut. Tää vaatetta, kun se pukki tuopi kaikki vaatteet tulle. Että kalsarita lähtien, kun tulee yhdettä pakkaa. Jos täältä nyt myyjäisistä löytyis sulle vaatteita. Niin, mutta kun sinne on kumminkin 2 päivää vielä, että se joulupukki tulee, niin kyllä tässä ennen sitä varmaan pitäisi vaatteita vaihtaa. No hitto, käännät ympärinne nyt vaan. Mutta vaatte keskenänne, niin sekin on vaihtamista, se on sekin. No niin onkin. Heti tulee kuule parempi olo. Joo, joo, ukaan ruot se semmosenkin taas keksi. Tähän mahut. Mutta te ootte, teettekö mitä? Mä oon pakko vissiin tota vettä ottaa. Mutta puuro on niin tämmöstä voivakasta. Tattuukin talkeen kiinni. Ei vieläkään maistu hyvää. Ei. No eiks vesi nuo ihan vettä? No sehän siinä just se vika onkin. Kourii kyllä mahasta ihan ihmeellisesti. Mitä? Kouriiko sun mahasta? Joo, kyllä nyt kourii. No voi helkkä, sinne on tuota kourii minunkin mahasta. Onko se tämä puuro vai mikä tässä? No ei taas otettu jotakin tyräpäivätä puuroa. Olisi tää pontikkaa pitänyt vai ottaa? En tiedä, mutta on kyllä lähettävä tästä hyviä pysyä. Ei, onko täällä missä? Ei tästä kyllä mulla ainakaan mitään oireita ole tullut. Ei mullekaan. Ihan hyvää tää on ollut. Mutta jos on se vesi, mitä ne? Niin. No ei ne sitäkään ole juonut. Eikö meilläkin ole samaa vettä?